Täytyy ottaa tästä maantien liittymästä vielä pätkä video. Ainakin jää on sulannut tuolta tieltä. Joo, siihen kyllä on täysin suuri. Joo. Ei siellä lunta ole kyllä. Joo, kyllä tästä Leville menee porukkaa, sitä on toisinaan ihan jonoksi asti. Mutta nyt on hiljasta. Liihtiät on jo vähentynyt. Vaikka nyhän tulee varraat hiihtoajat tuolla, kun tulee hanki. Tuossa on muuten semmoinen maitotelineen yläosa. Se on ollut tuolla maantien reunassa ja sitten se on tuotu tän. On se tuossa ollut monta kymmentä vuotta. Joo.